Moi Nina! Me käytiin teatterissa. Oltiin katsomassa musiikkiteatteria. Tää on Helsingin yliopiston musiikkiteatteri nimeltä Speksi, jossa oli tosi paljon hauskoja kohtia. Me naurettiin ihan tosi paljon. Sitten siellä oli mun veli, oli yksi näyttelijöistä. Ja me tavattiin se tossa noin. Ja nyt me varmaan mennään ehkä johonkin vielä jatkamaan iltaa. Saatko lähettää terveisiä? Täältä tulee terveisiä. Tulee terveisiä ensin eräältä Jannelta. Janne, haluatko sanoa vielä jotain? Ei mulla mitään kummempaa, mä haluan kertoa terveisiä. Okei. Entä sitten täällä on joku toinenkin, täällä on tämmönen Emma. Haluaako Emma lähettää terveisiä? Paljon rakkaita terveisiä. Olet varmaan nukkumassa ja toivottavasti unesi on yhtä hauskoja kuin meidän todellisuus. Mutta Toi oli ihana. me oltiin musiikkiteatterissa. Moi moi!